eSports. Not in the game. Morjesta. Laitetaan nyt muutamat pakanavausvideot tähän, kun porukka on kysely, että miksei tuu videoa. Kuten on sanonut, niin kun ei ole hirveästi katsojia tällä hetkellä, niin ei ole myöskään jakso tehdä. Ja sama myöskin ton pelaamisen ja striimaamisen kanssa. Ja nyt itse asiassa voisi melkein tälleen luvata, että otetaan nyt tässä vähän aikaa vähän lepiä ja jaksetaan sitten taas painaa. Viime vuonna vedettiin itsemme aika piippu jo ennen kuin uusi NR tuli. Niin voitaisiin tehdä silleen, että tästä lähtien Discordiin ilmoitetaan, tai mihin ilmoitetaankaan, mutta ainakin Discordiin sitten, että milloin striimataan, mutta että melkein voisi sanoa, että joku kolmisen viikkoa. En sit tiedä, vaikka striimaisi joka päivä. Mutta että lähtökohtaisesti mennään sillä meiningillä, että joka perjantai ei välttämättä striimata. Joo, mä ilmoittelen. Tässä on nyt tätä videoa. Tiedän, että tällä hetkellä katsoji ei niin hirveästi oo, minkä takia nyt sitten leffojakaan ei pidetä leffateattereissa, jos siellä ei ekan kahden viikon aikana ollut kuin kolme ihmistä. Mutta hei, tässä tulee. Nauttikaa. Moi. No, saadaan avattua kolme minipakkaa. Kyllähän täältä nyt yksi liila otetaan. Katsotaas muuten sen prosentit tossa kohta. No niin, 500 jo takaisin, se on melkein... No niin. Nice. Fall down like silent drops of rain.